Tradition y de Miettinen. Kauhe homma on ollut opetella kaikki nämä nimet ulkoaan. Mutta tätä isoa torvea tässä nimeltään baritoni, saksofoni, soittaa Petri Rintaopas. Iso käsi Petrille, vielä kerran, kerran vielä Petrille, iso käsi. Tänä shakeria meidän bändissä soittaa kitaran lisäksi, tietysti. Meidän ikioma ihana riksu kuntopojumme Albert Halmikainen! Hei, musta neku! Ja tietenkin laulussa tuleva riksun ihana kultapoju, toinen Antti Pajula! Thank you.